ja rata 6 on Moilanen. Mitähän se tuo tuikuttaa? Meni loppuun. Ei. Just loppuun. Onko niin? En minä tiedä. Nää mitä. Mä vaan tiedä missä ne on autot. Nytkö sinne tuloo tuo viimeinen auto? Näin on toinenkin nousija saapumassa omalle lähtöpaikalle. Ai se tees tämän lähöntä. Radan 5. Ja ympäri pyöreä lähtö on kyllä luvassa aivan varmasti. Välimäki on Ykkösen kaavan mukaan tullut A-finaalin alkuun. Se tuloo viimeinen. Semifinaaleissa voittosen ainakin muistan ja väitän, että siellä Siltala Sami on hyvin samaa linjaa käyttänyt. Liikala, Siltala, Välimäki, Ketomäki, Alalammi ja Moilanen. Nyt nousta auto. Tuleeko täyspotti Ketomäelle, jota jo tuossa EVK:ssa huomasin, että olisi ollut pois ollut, vaan ei suinkaan oli siellä mukana. Ja A-finaaleissa näin Liikkeellä ja Moilanen. Välimäki menee ykköspaikalle. Haastaa ja on rikkomassa Kauhajokista riittämään. Hyvä. Ei sulle mitään. Paikkaamaan. Ja nyt on takaa tulossa vielä Ketomäki. Ja nyt Ketomäki pelaa joko taipeliä, ei onnistu lyömään ja nyt lähtee leveäksi sieltä Siltala. Nyt Ketomäki on paha tuolle Jukalle. Suojattavuusautoista oli lähellä, ettei kipannut, pystyy toki jatkaa, vaan nyt on kyllä kärkiviisikko Siltalan kannalta on karussa. Näin mennään alas, viisikko on tosi hyvin kasassa, kun alhaalta noustaa, ja onko Liikala ottanut ykköspaikan, kun jälleen noustaa. Kyllä vain Välimäki on näin ollen kakkospaikalla, Ketomäki kolmantena, ja nyt lähtee kolmikko. Hyvä. Välimäki pyörähtää. Hyvä. Vaihtuuko näin ollen kakkospaikka, Ketomäki nousee kakkoseksi. Ei tiedä, 3 kierrosta. Paikalla. Tässä vaiheessa on 3-3 Siltala ja näin kuljettaja jäänyt uusi nähdäkseni niitä mukana piti olla 5 on Saa nähdä pernaali mitenkään. Näin ollaan toista kertaa tuolla alakaesteessa. Voisi sanoa, että puolimatkan tilanteessa ollaan puolitoista kierrosta, ajettu puolitoista kierrosta jäljellä. Paina poika, paina. Saman tien ollaan myöskin tulossa. Kakkospaikalle nousseena Ketomäki, näin se muistettiin. Välimäki on kolmantena. Alalammi nelosena. Ja etuvetosten soutana tulee olemaan. Ja kyllä siinä Ketomäki jo kutkuttelee Liikala. Ei vielä ole se on varma juttu. Hyvin se peitti, se seuraa kyllä. Joo, mutta nyt ei saa peittää, kun tullaan tuolta alalta ylös. Nyt pitää painaa sitten. Nyt punnaa, kato. Jos ei tuosta saa mustaa, niin etuvetoisen auton punnaa tuolla lailla. Jaha, ja nyt on tulossa. On musta heti. Asioita kilpailijalle numero 5, Noniin. mutta lippun syynä. Mutta siltikään se ei ole kuin toisena. Arvotta päivän 6. Voi vittujen kevät. Moilanen nousee 5. Välimäki pitää ykköspaikkaa hallussaan edellään. Ja nyt kaikki on siitä kiinni, jos Välimäki tuossa. Tuu Jukka, tuu perkele. Tuu nyt. Ei jumala. Ja näin 5-7. Välimäki onneksi olkoon päivän voitto. Päivän 2. Jukka Liikala, katsastus Renaultlla. Päivän 3. Jukka Alalammi, Jalasjärven moottori Kerho-Urholauton ja PSC. Päivän 4. Sami Siltala, Kauhajoen UA, vapaat vauhtipyörät.